Nyt kun on tää kesä, nyt on täydellinen aika laittaa koko perheen furiskikat kuntoon. Ja siihen loistava kaveri on mikä tahansa seinä. Hei, tässä meillä on ihan täydellinen seinä. Ei täysin sileä, ei tasainen, ei pomppaa aina samalla lailla. Mutta eihän se pelissäkään pomppaa kaverilta aina takas samalla tavalla jalkaa. Katsotaan mitä tämän kanssa voi tehdä. Pomottelu seinää on aina hyvä harjoitus. Mut pallo ei aina tuu pelissä samalla tavalla sulle seinästä takaisin. Sun pitää itsekin liikkua aina pelissä. Seinähän on hyvä harjoitusväline, mut pelissä aina syötöt ei tuu suoraan sulle takaisin. Sen takia me tarvitaan yksi tämmönen iske täältä. Liiku tänne. Ja me voidaan pelata seinäsyöttö sen kautta. Katsotaan miten käy. Hei! Ja muista käyttää molempia jalkoja. Nyt iskä hei kunnolla. No niin. Sehän tulee kohille. Niin kuin huomaatte, niin iskä tai äidit ei ole aina niin hyvin syöttää sitä seinää takaisin. Mutta katsotaan mitä sille voidaan tehdä. Mepä hei siihen kylelles. Sehän tuli just niinku piti. Täydellinen. Käännäpä ympäri hei. Just noin. Sit sä voit aina treenata tarkkuuspotkua katsomalla osutko yhteen tiettyyn kohtaan. Mut se ei ollut hirmu hyvä seinä. Koitellaan uudestaan. Nyt tuli hyvä. Ja sit iskän kanssa voi tehdä myös näin. Mut muistapa suojaa ittees käsillä. Tossa te nyt näette, mitä se takapihan palloseinäpeli voi olla. Mut hei, isket ja äitit, jos te ette ole valmiina olemaan tuossa seinänä noin, niin tehtävä on tää. Rakenna saatavilla olevista tarvikkeista lapselle sivusyöttöseinä, vie se maalintekoalueelle, anna seinäsyöttö ja tee maali. Nopeperä voittaa.